Siunatut ihmiset, nyt se syy, miksi tulen luoksenne, siunatut ihmiset, maailmanlaajuisesti näin, että kaikki kansakunnat ovat kuulolla, tulen muistuttamaan teitä tästä valtavasta keskustelusta, joka Herralla oli kanssani eilen. Se keskustelu, se näky, jossa kaikkivaltias Jumala, Isä Jumala, näytti minulle seurakunnan ylöstempauksen, Messiaan tulemuksen. Mitä tahansa teetkin, niin sinun täytyy olla hereillä ja ymmärtää sen keskustelun painoarvon, siunatut ihmiset, että Messias on tulossa ja tämä on kiireellistä. Tiedätte erittäin hyvin. Raamattu sanoo, että hän tulee hetkenä, jona vähiten odotat. Se välittömyys, yhtäkkisyys, kun Messias tulee, sen täytyisi muuttaa meidän elämämme sen, miten elämme täällä. Sen pitäisi muuttaa sinun tilasi, moraalisen tilasi, vanhurskautesi. Sinulle tulee enemmän vanhurskas, pyhä. Otat pelastuksen vakavammin. Tämä on se syy, miksi kaikki valtias Jumala puhuu jatkuvasti kanssani Messian tulemuksesta. Tämän pitäisi muuttaa sinun tilasi tässä maailmassa, kun odotat tuota päivää, tuota peruuttamatonta päivää, jota ei voi saada takaisin, kun tuo päivä koittaa, sitä ei voi peruuttaa, sitä ei voi saada takaisin, se tulee tapahtumaan, ja pyhät valitut otetaan kirkkauteen. Joten se syy, miksi soitan tänä aamuna, on numero 1, kertoakseni teille, että luennoitsijat aloittavat 10:00 tasan. Mutta soitan muistuttaakseni teitä tästä valtavasta keskustelusta, että mikä Isä Jumalalla oli kanssani eilen, kun hän näytti minulle Messian tulemuksen. Nyt minulla on enemmän tietoa, koska koko taivaan kansi, koko taivas tulee olemaan täysin peitettynä valtavalla Herran kirkkaudella, Messiaan kirkkauden loistolla. Koko taivaan kansi täysin tulee olemaan peitettynä valtavalla, peljättävällä Messiaan kirkkaudella. Ja missä hän oli itse? Se oli aivan kuin liekki tuossa kirkkaudessa. Kaunis liekki, en osaa oikein kuvailla. Se on kaunis liekki, tulenkaltainen tuossa kirkkaudessa. Sitten näin heidät, jotka nukkuvat Kristuksessa ja ovat pyhiä, kuinka heidät otettiin, kun kuoleman hetkellä olivat pyhiä. Ja he, jotka olivat elossa ja elivät pyhyydessä, niin he muuttuivat ja heidät nostettiin ylös. Tämä ei ole ensimmäinen kerta, kun tulen luoksenne ja sanon, että olen nähnyt kirkastetut ruumiit ja olen nähnyt, kuinka seurakunta menee sisälle kirkkauteen. Muistatte erittäin hyvin vuoden 2017, 15. päivä tammikuuta 2017, tuo näky, kun taivas avautui, portaat laskettiin, näin heidät kirkastetuissa vaatteissaan ja ruumiissaan, ja kuinka he menivät sisälle, ja sitten kuvailin myöskin sen vaatteen yksityiskohdat. Ja tästä syystä, ja siksi teidän täytyy ymmärtää, että Raamatussa Herra puhui Joosefille ja sanoi, että se syy, miksi Herra on antanut unen kahdesti, on sen tähden, että taivas on päättänyt, taivas on vihdoinkin tehnyt päätöksen, että tuon tapahtuman täytyy tapahtua pian, siksi näette tämän jatkuvan toiston puhuen Messian tulemuksesta, kuuluttaen Messian tulemusta, jotta voitte tietää, että taivas on päättänyt, että ylöstempauksen täytyy nyt tapahtua pian tästä syystä, mitä tahansa teetkin. Tämän pitäisi olla se sielunne ankkuri, että sinun elämäsi pyörii tämän valtavan live-keskustelun ympärillä, miten siunattu sukupolvi. Eilen te kuulitte niiltä professoreilta, että Malakian ja Uuden testamentin väli on 2000 vuotta täyttä hiljaisuutta. Jumala ei puhu. Mikä kunnia, etuoikeus, että Jumala puhuu siitä viimeisestä pääsystä, seurakunnan sisäänpääsystä kirkkauteen. Te löydätte toivon tämän maailmanajan keskellä. On niin paljon sairaaloita, jossa he yrittävät korjata ihmisruumiita, kehoa, maksaa munuaisia, sydämiä, kohtuja, kaikkia mieltä, verenvuotoa. Ja kuitenkin kirkkaudessa
teillä tulee olemaan iankaikkinen kirkas ruumis, joka ei lahoa, ei kuole. Se ei saa sairautta, eikä siinä ole syntiä, kuolemaa. Se ei voi edes himoita, eikä tehdä mitään syntistä tai pahaa. Joten tämä on sen arvoista, että valmistaudutte pyhyydessä, koska Raamattu sanoo, että ilman pyhyyttä ei kukaan ole näkevä Herraa. Tämä on paras investointi, hyödyllinen ja tarpeellinen investointi ja satsaus. Tämä on sen arvoista. Haluan muistuttaa teitä, että teidän täytyy jatkuvasti ankkuroida itsenne tuohon tuoreeseen keskusteluun, jonka saimme Isä Jumalalta eilen, että Messias on tulossa ja tämä on hetki valmistautua. Tämän keskustelun tarkoitus on, että muutat käytöksesi ja otat kriisityn pelastuksesi ja pyhyyden vakavammin nyt. Messias on tulossa. Kiitos. 10:00 professorit tulevat aloittamaan. Minä istuin kuuntelemassa koko päivän eilen. En sivuttanut yhtäkään osaa. Kiitos.